Moi! Täällä taas minä. Mulla on kaveri mukana. Terve. Niko. Terve. Pikkuveli. Ollaan menossa ostamaan. ES. Koska toi haluaa. Sillä on 2 euroa mukana, mutta ihan sama. Nyt katsotaan. Voi vittu vartti. Kamera pois. Onko sulla vielä kuvaa päällä? On. Voi vittu sä kun voit lammaa kättä. Mitä juttu mulla on? Tänään sulla ei pysty tuolla. Joo. Mitä ihmettä isoja. Voi vittu. 2 euroa sellainen. Anttilassa maksaa Simpson juttuja. Niin sinne tulee niitä apuja tänne seitsemän tuntia. Mikä juttu tänään? Minifiguureita. Kaikki on minifiguur. Lego Movista. Mikä se on? Minifiguur. Tämä. Mä en tiedä miksi mä kuvaan näitä, mutta... No mennä. Ei En tiedä, mennään. No, ei nyt. Mekin pistää taskun puhelimen. En tiedä näkyykö, mutta ihan sama. Monessa. Oliks niille taas? Ei vasta se. Niin varmaan. Tässä on. No niin. Ei jää. Siinä. Otin nettiä. Ja mentiin. Kuka jaksaa ottaa 2? En tiedä mitä. Aloitin taas. Se ei oltais ulohtu kaupkaan, kun kaupassa käy niitä. Onks tää kassa auki? Ilmeisesti.
Ei. Nytkö nää vasta aukasit? Kamera. Jos näette joskus tollasia juttuja, se on kamera. Me ollaan tässä, mennään tähän. Tänne! Tänne! Tässä on hyvä parina-alue. On. Tulko tänne? Ei saa vaan tyyppi, joo. Ihan sama. Hei Wimbargouri. Mennään. Mennäänkö ylös? Jotakin. Mennään ylös, siellä on hauskaa. Mitä? Viikko sinne helvetin kahviin. Ai mihin? Ai tonne kahvi, missä Vane nämä oli. Niin. Voi vittu. Voi vittu sinun kanssa. Tuossa me ollaan joskus paristi. Ei näy nyt ihan sama. No. No. Mitä vittua? Voi vittu, turpa kiinni sinne. Varmaan YouTube päättää tämän video, en tiedä. Paljat perseet. Ei voikaan. Sulla on euro, sähän voit ostaa jotakin. Mä katsotaan tässä mun kanssa. Käy ekana tuolla, sähän voit ostaa jotakin. Onko? Mennään Anttilla nyt suoraan. Mennään tosta parkkipaikalle. Mennään kato tuolta. Niin tuolta mennään. Oh. On. Tuossa istuu. Ihan sama, oota. Vittu. No. Nyt. Tänne on. Vittu sä katsoit takaisin, kun minä ei terve Antti. Miksi me muutin taas kaupunkiin? Mä ihan opin. Mennään tuolle katsoilee ja... Nyt mulla on perse tossa. No. En mä tiedä, mä pierrasin äsken helvetin, kun mä se piirtänyt. Hei, paljon se on 5 kautta. Ai mitä tää Ei edes paljon se on. 5 kautta 5. Ok. Älä ku... Anna mä otan hörpyt. No et vittu ota. Anna. Mä ostin tämän helvetin. Vittu mä oon ostanut joskus sinullekin. Voi ei vittu. Anna. Anna. Anna! Anna! Vittu! Joo! Osta! Joo, älkää vaan heitelkö, vittu me aina riideillään tälleen. Ota kuva, mutta älä ota ihmisistä. YouTube ei päästä saada. Älä sikele maa. Minä olen tyhmä. Ei ole. Tarvittiin tyhmä. Että minä en ota puhetta. Minä tossa. Voinko mä takaa? Mä katkaisen tämän. Toivotaan toisessa videossa. Morjens. Tänään oli Niko. Mitähän? Sergei! Ja minä, ja se on morjens. Morjens.